Paula Risikko, ymmärsin, että itse otit yhteyttä Alexander Stubbiin ja halusit vaihtaa toiseksi ministeriksi. Miksi näin ja kerrotko siitä? No mä tosiaan silloin puheenjohtajakamppailun jälkeen ajattelin näin, ja laitoin Aleksille viestin, että miten olisi, jos olisi muitakin haasteita. Mä olen ollut 7 vuotta samassa ministeriössä ja mä ajattelin, että nyt kun mä olin siinä puheenjohtajakampanjassa, niin mä ajattelin, että nyt olisi sellainen momentum sitten laajentaa vähän perspektiiviä. Ja Alex sanoi, että sinä päätät ja tässä siihen ollaan, että nyt ollaan 2 salkun loukussa. Oliko Alex yllättynyt tästä tekstiviestistä? No en osaa tietenkään sitä sanoa. Äkkiä sieltä vastaus tuli, että sinä päätät. Oliko tämä liikenne- ja kuntaministeri oma ehdotuksesi vai tuliko se Alexander Stubbilta? No kyllä mä sitä itse ehdotin, että mä koin, että nyt kun on esimerkiksi nämä palvelut, nämä kuntien palvelut, niin tietenkin mä haluan olla edistämässä, että näitä lähipalveluja säilyy. Ja nyt esimerkiksi tuo sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistus, mikä on nyt liikahtanut hyvin eteenpäin, niin eräällä lailla kunnathan sitä kopin ottaa, kunnat on se tuottaja, niin mä oon siellä toisessa päässä sitten vastaanottamassa. Entäs tämä kuntien tehtäviä ja velvoitteiden karsiminen? Siinä riittää vielä savottaa. Uskotko, että tämä hallitus pystyy sen syksyllä vielä selvittämään? No kyllä se on osa tätä rakennepakettia ja jos ajatellaan näitä kestävyysvajien korjausta, niin se on yksi iso juttu siinä. Ja kyllä siinä on nyt pakko päästä eteenpäin. Et se on sellainen ihan ensimmäinen työ, että kutsun kansliapäälliköt pakeilleni ja eri ministeriöistä. Ja sitten ruvetaan katsomaan, että kuinka nopealla tahdilla niitä pystyy vähentämään. Kunnat ei muuten selviä. Hyvä, kiitoksia. Joo, kiitos.